No niin, ja oikein hyvää iltaa, ja tänne näköjään on tullut joku päivitys, tai siis valtaisin tämän päivityksen aikaisemmin, mutta ilmoitus tuli siitä vasta nytten, ja se viivytti meitä ainakin 10 sekunnin ajan, että me päästään katsomaan, että mitä tänään tulee. Tänään pitäisi olla Just Juste SPC, ja siis sen hopeakorttihan on aivan käsittämättömän hullun näköinen, ja siis se on ollut koko ajan oikeastaan todella kallis, ja mä en ole sitä on nähnyt, tai en nähdä edes sitä, ja St Justehan siellä on. Ja toihan on, viime, viime vuonna siitä oli muistaakseni se uh, Scream-lappu muistaakseni, ei, ei ollut, joku, en voi muista mikä lappu oli viime vuonna, mutta se oli todella, todella, hyvä lappu. Ja tänne on näköjään tullut A Mega Party, joku SPC, uh, eli 15 maalia jossain uudessa live-friendly tota, pelimuodossa, Neljä, neljä maalia, keskentillä kahdeksan peliä ja neljä finesse maalia. Eli tästä saa sitten näitä golduppeja ja se puolikkaita golduppeja, sitten Rare Megapackin. No se on erillisessä pelimuodossa, niin en tiedä, että kiinnostaako niin paljon, mutta ehkä, ehkä se nyt tulee tehtyä, kun ei tässä nyt muutakaan tekemistä ole. Yleensä viikkoisin ja sitten katsotaan täällä, onko mitään muuta tullut. Vähän näyttää siltä, että ei, ja mulla on täällä näköjään... Oho, mun ohja näköjään tuplaklikkas, mutta toi oli vissiin... Öö, multa puuttuva siis saksipotku. Saksipotku, mikä multa oli puuttunut. Siis mä en ollut tähänkään mennessä näin paljon pelannut pelejä, ja saksipotku en ollut tehnyt, mutta saksipotkun kyllä tein. Mikähän se näistä oli? Mun mielestä se oli tämä näin. Joo. Eli mulla meni paljon monta peliä mulla on. Mulla on tuossa tuhat, jotain, vähän yli 1600 peliä, että mä sain tehtyä saksipotkumaalin. Mutta nyt päästään sitten siihen, mitä kaikki on tänne tullut kattelemaan. Otetaan itse asiassa tuosta live mieluummin, niin nähdään vielä sitten helpommin kaikki, mitä tänne on tullut. Eli tässä on Sant Juste High Medium. Toppikilla heti on huono asia. Itse en tykkää käyttää kyllä high medium toppikerta yhtään, koska ne kiittää sitä ihan missä sattuu siellä ja sitten jättää sen oman pelipaikkansa. Mutta sitten kun näitä statseja katsoo itessään, niin nähään näyttää todella hyvältä. Pace on aivan käsittämätön, niin kuin toppuikille 88. 85 dribbling todella hyvä, ja sitten Defending ei ole ihan niin hyviä, mutta jonkun shadowing kun heittää tai ankkukin, niin kyllä, kyllä sitten taas sillä pystyy näitä palloja viemään pois. Passingikin näyttää ihan okolta. OK sitten katsotaan näitä in-game statseja, niin Short passing, long passing todella hyvät, eli siitä ihan älyttömästi plussaa. Ja tämä base jakauma on ehkä vähän, no ei siis ei, ei huono millä, missään nimessä sinänsä, mutta mieluummin se olisi vähän tasaisempi tai toisin päin. Äh, 79, mikä on kanssa hyvin hälyttävä, hälyttävä omasta mielestä. Eli Kompusuka on siis tämä statsi, mikä on vähän niin kuin se on vaikea selittää, mikä se on, mutta jos sulla on 99 kokonaisuus pelaaja, kaikki statsit 99, mutta kompusyke on nolla, niin sitten se pelaaja ei ole mistään kotosi. Se vetää palloja ohi ja niin edespäin. Puolustus näyttää hyviltä. Liukutaklauksia tällä ei kannata ainakaan tehdä, mutta pystyssä, jos tällä koittaa palloa ottaa, niin pitäisi hyvin lähteä. tämä vaatii kolme skuadia. Siis mä tiedän, että tässä hämää tämä base, koska tämä on top 88 Pace, mutta muuten tämä lappu high medium, huono komposyke, ok defending statit, ok fysikalit. Ja näin, niin mun mielestä tämän olisi pitänyt olla paljon halvempi, tai siis mä oletan, että tän pitäisi tulla olla paljon halvempi, koska tämä kolme skuodia epäilyttää mua hyvin paljon, mutta jos nyt tällä kolmella skuodilla mennään, et paljon mun mielestä tämän pitäisi maksaa, niin 80, 84, ja toinen 84, 80 ja 284. Mennään katsomaan, mitä ei ole tänne. 83, 84, 8, joo. Joo, joo, jo, joo, joo. Ei, ei, ei mitään ideaa. Ei yhtään mitään ideaa. Aivan, aivan käsittämätön ylihinta. Pysykää kaukana tästä. Mä, siis pysykää kaukana tästä. Mä en tiedä, onko nämä pendrit vielä tehtävänä täällä. Katsotaan samalla, että onko täällä mitään muuta. Ei näytä olevan, nyt ei ole pendereitäkään enää tehtävänä. Itse asiassa tuossa oli joku UCL, tota SPC, että näähän on kaksi uusia peliä ja Dortmund on siellä ja vastaan ja itse ainakin aioi kannattaa heitä siellä voittoon. Mutta tota, siis se Penderin tota, laitapakki, niin sen, sen heittää toppariksi, niin sulla on parempi lappu kuin Sanchuste. Ja se maksaa joku 200k ja tämä tulee maksamaan jotain jotain lähemmäs 500k, 4500k, aivan, aivan käsittämätön ylihinta. Mun mielestä niin kun, siis tää on ihan älyttömän huono, huono value SPC. mä en suosittele kenellekään tätä SBCtä, aivan, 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 siis uskomattoman huono hinta. Jos katsoo vaikka tähän Kondokpian 8385, tämä on yli puolet halvimpi, ha, ha, halvimpi su suomen kieli ha, halvempi, ja niin kun, tämäkin olisi parempi siinä paikalla, aivan, aivan käsittämätön mielestä, ei, ei, niin kuin, ei, tällaista. Mutta siinä nyt taisi olla sitten kaikki, mitä tänään on peliin tullut. Ja sanokaa nyt ihmeessä, että onko mä ihan hakoteilla tämän San Justen kanssa vai, vai ootteko te ihan samoilla linjoilla, että ei ole mitään ideaa. Ja tässä itse asiassa näyttää olevan kanssa sitten päättynyt nämä päivittäiset SBC, että saa nähdä, kun muistaakseni tämä kestää, kun on vielä muutaman päivän tämän jälkeen, että tuleeko jotain muita pelaajia päivittäin vai, vai, vai jääkö tämä sitten tähän, että tulee jotain muuta. Mutta kiitos katsomisesta ja näkyillään taas sitten jonkun uuden videon kanssa, kun sitä taas tulee. Hei hei!